se 2 senttiä. 2 sentin pyöriä ympyröitä tässä. Tää tulee Sitten kun poraattaa pois tällä hienolla työkalulla, näin, niin sitten siitä saattaa tulla... Miten täällä voi enää porata, että se olisi... Tästä on suuri osa mennyt poikki. Kyllä se vielä purii. Puriiko? Purii. Eikö se voi Niin se on aika iso työmaa muuten siellä on liian paljon virtaa, niin täyttää niitä reikiä, kato jos tulee tuommoinen reikä. Pyörähätä siihen 0,5 Viljami on katsottu niin Metallipajan toimitusjohtaja, niin se nyt itse kokeilee, että miltä se tuntuu tuo hitsaan. Miten alumiinilätkäkikka onko testattu? Joo, on testattu. Se oli ihan ok tiettyihin juttuihin, mutta tuossa se on hankala. Se ottaa 2 miestä, kun sitä rupiaisi näin pitäähän ja värkkäähän. Niin se on vähän semmonen. Sitten jos on niin oikean kokoinen, että jos on tasainen levy, niin sitten se toimii tosi hyvin. Joo, ja sitten tuo on niin ohuta tuo pelti, että se vaan laajenee tuo reikä. Niin, joo, jos se on rälläkällä hiottu, niin se leviää justiin sen kokoisesti, mihin ei ole rälläkkä osunut. Oppia ikää kaikkia. BMW M3 on hieno peli. Tämmönen Pamse sanoi sitä kalsarisiniseksi Pemariksi, niin kolaroitu pahan näköisesti tuossa 2018 ja 2019 on korjattu tää ja täytyy kyllä sanoa, että on oikeasti tosi hienon näköinen tämä auto, eli kelepaisi kyllä itsellekin tämä. Ja tässäkin on semmonen juttu, että jos ei tosiaan hakisi sitä historiaa, niin voisi jäädä ihan helposti tuommoinen tietämättä, että kuitenkin tuommoista, kun puhutaan erikoisemmasta autosta, vaikka M3, niin se kyllä kannattaa oikeasti niin ostaa. Minun mielestä ainakin alkuperäinen, koska silloin se pitää paljon paremmin arvoonsa, että sillä ei ole kolarihistoriaa. Tämäkin selviää, kun käyttää car verticalia, eli kannattaa oikeasti, jos olette ostamassa autoa, niin käyttää sitä, tai teitä kiinnostaa oma autohistoria tai naapuriautohistoria tai joku muu. Ja tosiaan koodilla Motorsports 20 pinnaa tai sitten käyttämällä sitä linkkiä lisätietoa. Jos joku ajattelee, että miksi kameralinssi on likainen, se ei oo. Täällä on vaan hirviä sapu. Voi se olla kameralinssi likainen. Eikä sitä siellä kuvassa näyttävä. On aika huono ilma. Et laita rällekkäällä on. Mä voin kertoa mitä mä teen. Tässä on kuule nyt alkaa mielenkiintoinen homma. No niin, te tiedätte laittaa rällekkäällä. Keksiä teille jotakin, mikä voi olla mielenkiintoista, koska mä tiedän sen, että tuo pohjaa hitsaaminen on. Se on varmaan kohta melkein yhtä tylsää kuin se takapään kittaa. Ruvetaan vähän purkaa tästä osia pois paikaltaan ja katsotaan, että... Kiitos. Puretaan osia vähän pois ja katsotaan, että mitä tätä alta jastuu. Niin, semmonen oli tarkoitus tehdä nyt. Elikkä märpiä ottaa työkaluja tähän viereen ja sitten märpiä keräilee laatikoihin ja osia pois tästä. Eli nyt se. Mä näen sinut. Tervetuloa Ylivieskan aurausliveen. Ei aurauslive, mutta aurausta. Aurausta. Meillä on täällä Pohjois-Pohjanmaallekin on tullut lunta ja sehän tarkoittaa sitä, että pitää aurata. Ja meillä on ainut oikea laitteisto siihen tai kalusto, eli International kansainvälinen traktori. Ja nyt meidän pitäisi käydä se siihen laittaa luokaperä. Meillä on myös Linko, mutta se Linko on täys paska. Mulla olisi hyvä Linko myynnissä. Oli kommentti tullut YouTubeen, että Laurinkaan pitää rattori miittiä. Joo, Lauri voisi ajaa vaikka tänne itse asiassa tänne pohjoiseen, niin pääsee tänne niin oikeille maille. Ja siellä kaupungissa niin eihän sillä mitään rattorihommia oikeasti tehdä. Ja Teijo voi tulla teesarilaisella nykkiin, jos minä jään kiinni. Tuppa laittaa tappireikään, kun mä en saa yksin. Meidän toinen tappi on mukaan. Teijo oli niin kihinu, kun se myi tämän lohkan meille, että se vei tapit mukana. Ois kuulunut kuulua. Onneksi meillä on tuo työntovarsi tuossa. Ja on hydraulinen.
mahtavaa. Jäi vähän kolaamatta vielä, mutta... Vähän, mutta pitää katsoa. Ei olla urakka hommissa. Miten meillä menee näin niinku urheilun puolesta? Hei! Antti laittoi kuva. No. Reahissa olisi osat valmiit. Mä käyn huomenna sillä Oulussa, niin mä tuon kuulin, niin meillä on koneen Niin ne kaikki leikatut. Ja... Onko meillä viikonloppuna koneen asettelu? Joo, mä en vaan kun joku on en ymmärrä ollenkaan, mutta kelkkamessu hommaa, niin joku on lähdössä sinne, niin ei hyvä. Vainio tulee. On se makia möntti. Sehän vähän siistiytyi, kun otti sitä kaikki pois. Mitä painettomista? Ei vaikuttaa siltä. Se on niinkö ennen pumppuja oleva paine. Eikä tähän tuu paluulinjaa siis ollenkaan? Ei. Eikä meillä tuu normisuutintukkiinkaan, ei tuu paluulinjaa. Tää on. Miten se toimii? No se menee sinne ja... Se antaa sille sen verran polttoainetta, kun se tarvii. Niin. Sitten itse asiassa vähän keskusteltiin, niin katsotaan, että minkälaisia pumppuja sinne tulee. Tuleeko semmoisia pumppuja, jotka säätää paineen mukaan kierroksi? Vai tuleeko sitten paineen säätimiä jotenkin näin? Niistä tulee sitten lisää. Mutta joo, moottori on tosiaan nyt purettu jonkun verran. Me jätettiin vielä turbot paikalle, tuohon pitää ne jossakin vaiheessa ottaa. Näkee vähän sitä tilaa paremmin siinä, että miten sitä on. Mutta nyt siinä pystyy periaatteessa niin kokeilemaan laittaa paikalle sitä sinne. Ja muuten on vähän sillä kaikki johot on pois ja semmoista, mitä siinä on ylimääräisiä. Tää oli tosiaan vähän se saanut iskua tämä moottori. Täällä päässä se on. Täällä on venttiilikoppa. On vähän tästä irrotusvaiheessa, niin on tuosta lähtenyt muovinpala pois. Että siellä on tiiviste on vielä välissä, mutta se voi olla, että me joudutaan tuohon vähän tekemään pikku jollakin muoviliimauksella, niin tuota korjataan. Että se on kuitenkin niin pieni juttu, että tuon pystyy varmasti korjaamaan vielä. Jos se olisi isompi, niin sitten ei. Toisessa moottorissa oli kaikki ehejä. Tässä oli muutenkin tämmöisiä juttuja, että tähän oli osunut ja tuo oli mennyt rikkiin. Ja sitten liina oli tästä päältä, niin se oli mennyt tuo toisen pumpun tämä oli mennyt rikki. Niin se on siinä toisessa moottorissa eheä, mutta pitää varmaan ostaa tähänkin, että molemmissa moottoreissa on kaikki sitten hyvää ja kunnossa. Aika jännä, näissä on tosiaan sähköiset hukkaportit näissä jo. Turbo Smartiltahan löytyy kaas ihan niinkö tuonne viripuolelle semmoisia sähköisiä hukkaportteja. Itse asiassa tänään kahtelin, kun nyt on SEMA-viikko, niin jos ei joku tiedä, niin se on Amerikassa Las Vegasissa semmonen näyttely. Varmaan maailmaa suuri, niin siellä oli Turbo Smart oli julkaissut taas, niin oli nyt niitä straight gatejakin oli sähköisiä. Tää katsoo, että olisiko se tulevaisuutta, kun tässä muutenkin nyt mennään tämmöisellä tulevaisuuden moottorissa, niin olisiko semmoisesta tulevaisuutta? Niin se on. Niin se on. Se on tulevaisuutta. No niin! Yksi asia, mikä me halutaan tosiaan tässä uudessa autossa on se, että me saadaan mahdollisimman kevyeksissä, koska keveys on yhtä kuin vauhti kautta tasaisuus kautta muut. Nyt näette paljon meillä auto painaa. Onko sitä näytetty etikin? En tiedä. 0 kiloa ainakin nyt. Nyt on 0 kiloa. Lähdetään laske. 50 kiloa tavaraa kyys. Ei mitata, kato. Eihän me kato polttoainekanistereiden kanssa mitata sitä. Niin, kato. Mitataan näissä. No niin, nyt meillä on vänkärin penkki on paikalla. Se ei meillä kisoissa ollut paikalla. Muuten on kaikki niin ajokunnossa. Käydäänpä katsoa, että mitä se meidän paino tällä hetkellä on. No niin, siinä on meillä paino. Eli 51,69 on eessä ja 48,31 on takana ja 1364. Sitten mä istun kyytiin. Nyt jos joku on miettinyt, että paljonko mä painan, niin periaatteessa kohta voi tehdä plus-miinus-laskuja ja sitten tietää, että paljonko mä painan. Pelkkää lihasta, paljonko mä painan? 1448. Okei. Elikkä sä painat 1448 kyllä. No niin. Elikkä meillä on aika painava auto jo loppuviimein. Ei sinne painavia ole, mutta on se kuitenkin aika painava. M50-moottorilla on, että parran kanssa painaa vielä jonkun verran enemmän. Oho. Nyt se ei paina mitään. Mutta näin me haluttiinkin saada se pois siitä päältä. Eikä jäänyt edes varmaan yhtään johtua eikä mitään mennyt. Ei tainnut jää. Jes, Mulla olisi ollut muuten, niin meillä olisi mennyt budjetti näihin, kun mä olisin joutunut Tommille ostaa uudet puntarit. No niin, nyt se mikä meillä on tarkoituksena, niin meillä on tiedossa, että paljonko Holovnia auto painaa tämmöisiä kunnossa, niin me halutaan nyt kahtua, että paljonko meidän auto painaa, ja me tiedetään paljonko Holovnia auto on painanut sitten, kun se on saanut sen kasaan. Niin nyt me laitetaan tämän päälle, nuo puntarit laitetaan tähän, ja mitataan paljon tää painaa. Sylläri joudutaan käyttää pois, ja sitten tuo ylimaat tuolta takkaa.
No niin, mihinhän me laitetaan puntarit? Helmojen alle. Varmaan helmojen alle vaan. Helmojen alle. No niin, kaapelit kiinni ja nollaus ja... Onko nolla? Onko nolla? Ei. Paljonko näyttää? Vähän miinusta. Nyt on ollut. No niin, meepä Jokke toiselle puolelle. Jaa, tää ei kyllä painanut mitään tämä puoli. Onko hyvä? Jep. $331,5 kiloa. 347 oli Holovnialla, eli meillä on reilu 10 kiloa ollaan saatu keviämmäksi koriin. Mutta silloin oli kattopelti pois, ja meillä on kattopelti vielä paikalla. Mutta silloin oli tuo tuliseinä siellä. Ja meillä on muutama lappu hitsaamatta, niin aika sama ollaan, mutta kyllä mä uskon, että me voidaan 5 kiloa olla keviämpi, niin kuin tuohon mennessä. Että ei se nyt huono ole. Mä lähdetään Holovnialle kuvaan tuosta. Pitäisikö meidän nyt miettiä ja tehdä seuraavia juttuja? Otetaan moottori tuolta, sitten otetaan vähän apurunkua. Tehdään muutama sellainen pieni pluslasku. Paljonko ne tulee painaa nuo osat. Tällä hetkellä meidän moottori turpojen kanssa. Täällä on vielä laturi paikallaan. Sitten täällä on tuo ilmastoinnin kompura, niin 170,5 kiloa painaa nyt tämä moottori. Eli nyt meillä on se tietos. Tähän voi laittaa semmoisen niin totaali, että missä ollaan sitten menossa, niin semmoisen pienen pluslasku. Meinaatko, että mä rupean laskea yhteen niitä mun matiikkapäitä? No sitä varten on laskukoneessa. Nyt me voidaan tunkata se takaisin ylös. Siinä oli puoli kiloa näitä puitakin pelkästään. Apurungot. No niin. Eli se on 26 kiloa se taka-apurunko. Joo. Ja kun on 18,5 tuoita. No niin. Missä me ollaan menossa? Pitäis ruveta ynnää. Mä voin... Eikö Ville ynnää? No niin, ynnäilepä. 3. Mitä se oli? 331. Tai 332. 332. Tästähän tulee hyvistä plussa yhteensä. 6 kiloa painaa tuo imusarja jäähyyhdistelmä. Mm-hmm. Jos nyt ihan viisaita ollaan, niin tällähän ei ole paskankaan väliä, eikä me tällä tiedä oikeastaan mitään tehdä, kun tästä uupuu suuri osa, mutta mitataan kuitenkin joutessa. Paljonko tämä painaa? 10 kiloa. 10 kiloa. Joo. Semmonen, mitä mä tiedän, että on aika painava ja missä olisi helppo ottaa vähän painoa pois. Me ollaan käytetty Optima Yellow-toppia. Eli no kun Mika rupesi ripottelemaan niitä osia päällekkäin, niin me voidaan laittaa, että mitä mikäkin painaa. Eikö? No nyt tulee akun tieto. No niin, akku painaa 20,5. Aivan älyttömän painava. Siinä on semmonen, mistä voidaan ottaa painoa pois. No niin, paljon mä painan? 120. 84. Ei pidä paikkaansa. No kyllä pitää. Mitä mulla on taskussa? Kiviä. Miten näin sulla mies voi painaa noin paljon? Niin paljon se rattiakseli. Rattiakseli on 4,5. Se ei ole edes hirveän painava, vaikka se on tuollainen niin käytetty alkuperäistä. Niin tää on aika kevyt. Se on 4,5 maitopurkkia. Eli jos kisoissa Mika juo 2 purkkia maitoa. No voin kertoa, että meidän kisoissa ei kuule niin paljon maitoa ole, kun Matti on sillä mukaan. Ja paljon Motti oli? Motti oli 170. Ai. Makia. Minkälainen blupslasku siltä tulee? Siihen menee hetki. Ai se. Sitten jotain musiikkia. Mun mielestä ihan on kuitenkin onnistunut niin tuo kevennystä. Ollaan saatu aika paljon pois. En tiedä, olisi mukava tietää vähän muiltakin, että minkälaisia on ollut painot tässä tilanteessa, mutta kun harvoin, kun nykyään tuntuu, että ei kukaan punni edes valmiina sitä, niin mistä näitä tiedät? Kiitokset Löytö ja Tommi Pro Storage. Saatiin lainata noita puntareita. Mitä sitten seuraavaksi? Seuraavana meille tuli Tevi Systems ammattilainen, eli Ville Vainio on täällä. Niin mitä me tehdään? Suunnitelmat vesiputkille. Vesiputkille tehdään suunnitelmat, millä materiaalilla toteutetaan ja miten. Niin. Kaakao ensin. Tai Ville juo kahvi. No, käsittämätön ihminen. Siis niin illallakin niin se käy hakee iltakahvi selliltä. Ei kukaan voi hakea iltakahvia. Eihän sitä saa nukuttaa koko yön, jos tekee sillä lailla. No niin. Huomasitko, kun muuten siisti talli? Mä pitää ottaa mukaan. Mä lähden huomenna
reissuun, tai me lähdetään reissuun, me käydään pyörähtää vähän semmoisissa paikoissa, niistä tulee myöhemmin sitä tietoa lisää. Hei, memberi-asia. Elikkä meillä on WhatsApp-ryhmä, en tiedä että jos nyt on joku, joka ei tiedä, niin joku meillä on tullut viestiä sitä, että mistä sen nyt pystyy tilaamaan sen meidän memberihomma. Eli kun meillä on se memberi, niin siinä tulee niitä semmoisia, eli näkee videot ennakkoon. Ne on yleisesti ottaen saatu ulos tiistai-keskiviikkoon meillä, niin kuin, että milloin memberille tulee, ja sunnuntainahan tulee normaalisti sitten aina video kaikille. Muistakaa muuten tilata, jos ette ole tilannut. Niin, silloin kun menee tietokoneella, niin sitten menee meidän kanavalle, niin sitten siellä lukee semmoinen join tai liity, niin siellä liitytään jäseneksi. Niin sitten sieltä tulee, ja se on tosiaan sillä, että se jeesaa meitä, eli me saadaan niin osa sitten siitä memberihommasta, ja me pystytään sitä kautta saamaan sitten vähän avustusta näiden paskojen rakentamiseen, koska se on hirvittävän kallista ja hankalaa rakentaa näitä. Mutta ei tosiaan, sen halusin vaan sanoa siitä, ja kiitoksia kaikille, jotka on jo liittynyt. Meillä tulee nyt ensimmäiset tallipäivät tässä muutaman viikon päästä, niin silloin pääsee tänne vierailulle, ja siinä on tosiaan pari eri tasoa niitä, eli siinä on se perustaso, millä näkee videot ennakkoon, ja sitten saa niitä reaktioita sinne kommentoitua, ja sitten me vastataan kaikkiin kommentteihin, mitä sinne laitetaan, ja sitten on se all-inclusive-paketti, johon liittyy sitten sellainen WhatsApp-ryhmä, esimerkiksi tänään ollaan siellä keskusteltu ja laitettu taas videoita, ja sinne tulee kaikki näitä meidän painojutut, ja sitten kysellään, että no miten on ja miten tehdään, ja keskustellaan vähän sitä sun tätä siellä ryhmässä. Se on ainakin mun mielestä toiminut tosi hyvin. Mutta tämä oli tällainen video, ja ensi kerralla on sitten vähän enemmän tien päältä, kun lähdetään reisun päälle, niin jotakin pätkää sieltä. Niin seuraavaan kertaan. Hei hei!